Kello on kohta 7. Vähän unihiekkaa silmissä, mutta käydään pikaseen läpi tämä sähkö keulamoottorin muunnos sähkö perämoottoriksi. Tosi haasteellinen homma. Eli sähkökeulamoottoria, mikä mullakin tuossa veneessä on, niin pääsääntöisesti käytetään veneiden keulalla. Idea on se, että heittokalastaja ajaa tällä moottoriveneellä kaislikon reunaa, laskee sähkö keulamoottori alas, ohjaa ja pitää venettä paikoilla kaukosäätimellä, tai sitten on semmoisia poliin ohjaimia, jotta sä voit ohjata jalalla veneettä, pitää sitä siinä kaislikon reunassa ja sitten heittokalastaa kätevästi. On olemassa Pro-versioita siten, että se GPS:n avulla ankkuroi veneen haluttuun kohtaan. Se pitää sen varmaan siinä 3-4 metrin säteellä veneettä paikoillaan. Eli jos haluat olla tässä, panot nappia, automaattisesti sähkökeulamoottori pitää veneettä paikoillaan. Ja kalastajan ei tarvii huolehtia muuta kuin sitten ottaa kalat pois kuleksimasta. Se, miten sähkökeulamoottorista tehdään sähköperämoottori, tapahtuu seuraavanlaisesti. Eli nyt kaikki mukana, tosi haastava homma. Sähkökeulamoottori siirretään perälle. Nyt jos joku putosi kärryiltä, niin otetaan uusiksi. Hidastettu. Sähkökeulamoottori siirretään perälle. Niin, nyt varmaan kaikki pysyy mukaan. Eli nyt meillä on sähköperämoottori. No, luonnollisesti rikin korkeus on aika julma tässä tapauksessa ja mullakin on matala veneen, niin se peittää aika lailla tätä mun hienoa maisemaa, minkä mä näen, kun mä katson tonne taaksepäin, jotenka rikin korkeus pudotetaan semmoinen 0,5 metriä. Elikkä käydään seuraavaksi katsoa, miten tämä rikin lyhennys tapahtuu siten, että jokainen voi siellä kotonakin tämmöisen askartelun tehdä. Palata. Alright, elikkä tässä nyt on tää sähkökeulamoottori, joka on muutettu sähköperämoottoriksi. Nyt tää on tässä jo valmiina versiona, eli tämän verran putkea on otettu pois, jotta se istuu sinne perälle sitten mukavasti. Mutta se, miten tähän vaiheeseen päästiin, niin käydään läpi seuraavilla klipeillä. No niin, eli aloitetaan avaamalla ristipään ruuvimeisselillä yksi ruuvi tästä kotelon alta. Se on toisella puolella mutterilla kiinni, joten se lähtee ruuvaamalla kätevästi irti. Sen jälkeen tässä pohjassa on 8 ruuvia, jotka lähtee myös ruuvimeisselillä helposti irti. Huomattiin, että täällä sisällä menee 2 johtoa ja raakasti vaan johot poikki. Tämän jälkeen työnnetään suojaputket tänne sisälle. Kun tätä rikiä lyhennetään, niin ei vahingossakaan katkaista tai vahingoiteta moottorin omia johtoja. Sen jälkeen merkataan kohta, mistä putki leikataan. Tässä käytettiin tämmöistä erikoistyökalua, mitä sähkärit ja putkarit käyttää. En tiedä tuon laitteen nimeä, mutta tämän voi tehdä rautasahalla tai rälläkällä, mutta pitää olla äärimmäisen varovainen, ettei sitten katko noita sisällä olevia johtoja. Mutta ne sisällä olevat putket, mitkä laitettiin, niin vähän suojaa johtoja. Yhdistetään johtoihin apikkaliittimet, jotka kestää vähän paremmin tärinää ja vetoa, jos semmoista tulee. Putkeen myös porataan reikä kummaltakin puolelta, jotta saadaan kotelo asennettua uudestaan putkeen. Kolvataan johdot uudestaan kiinni, jonka jälkeen laitetaan kiristesukka päälle, joka tämmöisellä kuumapuhaltimella sitten kiristetään tiukaksi tuohon, että siitä tulee hyvä paketti. Jälkeen kotelo kootaan siten, kun se purettiin, eli koko palikka takaisin kiinni tuohon ja 8 ruuvia kiinni. Voitaisiin seuraavaksi katsoa, että toimiiko vai eikö toimi.